Vastaus, ja se täytyy olla myös Suomen vastaus, on, että omaishoitajia ruvetaan tukemaan entistä enemmän ja paremmin. Kun suomalaiset haluavat valtaosin hoitaa itse omat läheisensä. Ja meillä on tällä hetkellä sellainen omaishoitolaki, joka on raaka ja epäoikeudenmukainen. Jossain kunnassa saat sitä, jossain toisessa et. Eikä se voi olla ihmisen ihmisarvo ja hoito kiinni siitä, minkä kunnan alueella hän asuu. Mutta tällä hetkellä se on. Ja sen takia me olemme esittäneet, että omaishoito pitäisi saada Kansaneläkelaitoksen hoidettavaksi, jolloin se olisi samankokoinen riippumatta asuinpaikasta. Ja aina omaishoito tulee edullisemmaksi kuin laitoshoito. Molempia tarvitaan. Mutta tässä on se syvä inhimillinen tekijä, jonka kautta tämä asia lähtee ja rakentuu. Inhimillisyys, sieltä se pitää rakentaa ensin, ja kun se vielä taloudellisestikin on järkevämpää, niin miksi me emme sitä tekisi? Olen nyt ollut Euroopan unionissa 20 kuukautta, ja täytyy sanoa, että on ollut silmiä avaava kokemus. Moni ajattelee, että kun mä menen sinne, niin minusta tulee EU-uskovainen. Ei ole tullut, ja kun eilen katselin televisiosta Berlusconia, niin en mä kyllä usko häntäkään. Kun katsotaan, että tämmöiset tyypitkö meille tekee päätöksiä, niin minullakin vaistonvaraisesti käsi menee jo tänne takataskuun, että onko lompakko tallella. Luojan kiitos se on. Ja onko siellä ihan vähän rahaa, ei paljon, mutta vähän on kuitenkin. Joo, sit kun mä oon puhunut. Niin nyt eurokriisi, niin se on vakava asia. Kaikin puolin se on vakava asia. Ja siinä ei ole leikkimistä. Ja tämä kriisi johtuu suurelta osin siitä, että meillä on hyvin monella maalla sama valuutta, mutta erilainen talous ja talouskehitys. Me olemme pärjänneet eurossa Saksan kanssa suht koht. Mutta nämä etelänmaat eivät pärjää. Ja ne eivät pärjää jatkossakaan. Miksi? Niiden kilpailukyky ei riitä. Ne eivät tällä valuutalla saa vietyä maasta ulos käytännössä yhtään mitään. Mä puhun nyt tuolla. Niin me joudumme katsomaan tämän asian niin, että kun Kreikka ei täyttänyt kriteerejä, se valehteli itsensä emun jäseneksi, euron jäseneksi. Valehteli ja vääristi tilastonsa ja sillä pääsi sisään. Ja kuinka kävi? Täydellinen katastrofi. Ja nyt mikä sinun roolisi on tässä? Sinä maksat. Ja meidät on nyt sidottu Kreikan takuisiin, Irlannin takuisiin ja valitettavasti, jos vielä riski laukee Portugalin ja Espanjan kohdalla, niin hallitus sitoisi meidät myös näihin takuisiin. Se on virheellinen linja. Se ei kerta kaikkiaan onnistu. Se on väärä linja. Irlannissa oli vaalit, niin mitä teki Irlannin pääministeri Edna Kelly heti? Hän ilmoitti, että hän haluaa Irlannille helpotuksia korkoasiassa. Hän toimii aivan oikein oman kansansa näkökulmasta. Mutta ajatelkaa, Suomi on ollut EU-jäsen 15 vuotta ja me olemme maksaneet suurvalta Britannian jäsenmaksuosuutta näinä 15 vuotena 1,7 miljardia euroa. Se on 10 vanhaa miljardia markkaa. Ja meidän hallitus, on se ollut sitten Lipposen hallitus, Vanhasen hallitus, Kiviniemen hallitus, ei ole kertaakaan edes pyytänyt alennusta. Ei ole kertaakaan edes pyytänyt alennusta. Ja kun siitä äänestettiin nyt viime budjetin yhteydessä eduskunnassa, niin tänä vuonna me maksamme Britannian osuutta 74 miljoonaa. Ja Raimo Vistbacka teki esityksen, että poistetaan tämä raha budjetista. Niin keskusta Hannes Manninen yritti estää koko aloitteen käsittelyn eduskunnassa. Ja siinä meni 2 päivää, puhemiesneuvosto tutki, että voidaanko tästä äänestää vai ei. Päätös oli, että kaikista budjetin tulo- ja menokohdista voi äänestää. Ja äänestyksen jälkeen jälleen päätettiin, että Suomi maksaa Britannian jäsenmaksuosuutta.
Ja sitten on minulle väitetty, kun me olemme halunneet leikata näitä EU-jäsenmaksuja, että se ei ole mahdollista. Totta kai se on mahdollista. Suomen eduskunnalla on päätösvalta tältä osin ja muilta osin meidän herrojen, ministereiden ja rouvien pitää mennä EU-kokouksia sanoon, että me emme aio tästä edes maksaa näin paljon. Ja avata neuvottelut asiasta. Ja sitten katsotaan, miten pitkälle päästään ja miten pitkälle ei päästä. Hyvät ystävät, näiden vaalien asetelma on nyt selvä. Perussuomalaisten kannatuksen nousu on tosiasia. Nyt vaan se sympatia ja kannatus pitää saada ääniksi vaaleissa. Ja se tarkoittaa, että jos sinä kannatat perussuomalaisia, niin käy äänestämässä. Tämä on yksinkertainen asia. Ja käy äänestämässä perussuomalaisia. Mutta demokratiaa puolustaa, vaikka olisit kokoomuslainen, keskustalainen, demari, mikä tahansa. Kunnioitan kantaasi, mutta pidän omani. Ja toivon, että kaikki käyttävät ääntään, koska sitä kautta tulee arvostelun mahdollisuus. Koska minkä takia kuuntelisin sinun kritiikkiä tai kannustusta, jos sä sanot, että et sä äänestä. Eihän mä voi saada sun ääntä, enkä vaan voi menettää sun ääntä. Niin minkä takia tyhjää huplattaa, säästetään kaikkien aikaa. Vaan ihan suoraan sanoa siitä, että poliittinen mielipiteesi ei se väärä voi olla. Se on sinun omasi. Ja käytä sitä. Mutta nyt tuntuu sellainen asetelma, koska tämä on hermostuttanut vanhat puolueet, tämä asetelma täydellisesti. Tuntuu, että joka päivä joku puolue ilmoittautuu perussuomalaisten vastavoimaksi tai joku henkilö lähtee perussuomalaisten takia ehdokkaaksi. Minun mielestä tämän ajattelun huippu oli Jörg Donner, joka on sinänsä arvostettu taiteilija, niin ilmoitti, että hän lähtee perussuomalaisten takia ehdokkaaksi. Kasku ei lähtenyt perussuomalaisten ehdokkaaksi. No tämä vielä puuttu, mutta voipi olla, että siellä on aika kovat jäsenten väliset RKPn kesken, että kumpi tulee valittua, Thors vai Donner, koska tuskin kahta paikkaa Helsingistä saa. Mutta se sanoma, minkä hän sanoi, oli hyvä. Eli pitää politiikassa olla voimaa ja vastavoimaa. Ja nyt perussuomalaiset on se kansan kanava ja voima. Mä oon yksi 4 ihmisestä, joka perusti tämän perussuomalaiset yhdistyksen, josta on kasvanut puolue. Ja kaikki alkaa jostakin. Moni aina sanoo, että kyllä kun se on niin pieni ja pieni. On sinapinsiemmenkin pieni ja iso puu tulee. Ja ootteko nähnyt joskus firmaa, monikansallista yhtiöä, jonka joku on perustanut heti monikansalliseksi yhtiöksi? Ei. Microsoftit ja suuret keksinnöt, no ensin autotallissa perustettu ja lähdetty alhaalta ylöspäin, kun on osattu toimia. Ja näin on myös politiikassa. Ja tämä on ainutlaatuinen tilaisuus Suomen politiikassa nyt, että tämä ääni nyt todella vaikuttaa. Kun moni sanoo, että äänesti sitä mitä tahansa, niin sama meno jatkuu. Ei jatku. Jos perussuomalaiset tunkeutuu sinne 4 porukkaan ja pääsee mitallisijoille, niin totta kai politiikan sisältö Suomessa muuttuu. Ja se on nyt sinun äänestäsi kiinni. Ja meillä on oma ohjelma, sitä on arvosteltu, sitä on kehuttu. Eikö se ole luonnollista politiikassa? Eihän semmoinen olisi ihan karmea systeemi, jossa on joskus yksi totuus ja yksi ohjelma. Sellainen maa oli tuossa naapurissa joku aika sitten, Neuvostoliitto. Ja kun me lähdemme tulevaisuuteen, niin meillä on hyvin selkeät linjat ja pääkohdat perussuomalaisilla. Ne on se suomalainen yrittäminen ja työ. Heikoimmista huolehtiminen, Suomen pitäminen asuin- ja elinkelpoisena myös sorateitä myöden ja kotimainen elintarviketuotanto. Ajatelkaa miten hullua on. Meillä alkaa määrärahat tienpitoon loppua niin, että Vaasassa ruvetaan pistää asfalttia rullalle ja tekee takas sorateiksi. Ja vihreät sanoo mulle, että minä olen viemässä Suomeen 50-luvulla. Kyllä se on tämän hallituksen tiepolitiikka, joka ottaa asfaltit pois ja palauttaa soratit. Kyllä se pikemminkin näin päin on. Ja hyvät ihmiset, tiedän, että tälläkin alueella tämä jätevesiasetus oli monilta osin kohtuuton. Kyllä sorateiden varrella saa asua.
Tämä on Salo kunta, kaupunki, joka liitettiin monia, kymmenkunta. Ja on aivan selvää, että palvelut pitää saada myös sorateiden varrelta, vaikka pitkospuiden takaa pitää saada palvelut, koska verotkin kerätään sieltä. Jos sinä maksat veroja, niin sinulla on oikeus saada myös palveluita. Ja tämä verotuksen oikeudenmukaisuus on tärkeää. Hyvät ystävät, meidän linja on, että verot maksukyvyn mukaan. Mutta esimerkiksi nyt suursäätiöt, ne ei maksa mitään veroja. Ne saattaa sijoittaa vaikka tämmöisiin kauppakeskuksiin, kerätä valtavat vuokratulot säätiölle ja käyttää ne verovapaasti. Mutta kun sinä vuokraat vaikka mummon mökistä vintin, se on sulle vuokratulo ja pääomavero. Mitä järkeä siinä? Onko tämä oikeudenmukaista? Ja monet muut asiat, niin kyllä nämä pitää kyseenalaistaa. Samoin progressiivinen verotus. Jos kansanedustajan palkka on 6 300, on aivan oikein, että siitä menee isompi suhteellinen vero kuin pienemmästä palkasta. Ja sitten puhumattakaan eläkkeet. Hyvät ystävät, te jotka olette työeläkkeillä, te olette maksanut itse omat eläkkeet. Ja nyt on mennyt pitkä aika, kun elinkaikakerroin rupeaa viemään eläkkeitä, ja sitten toinen on taitettu indeksi vie sitä koko ajan. Kyllä nämä on asioita, joista pitää pystyä puhumaan, ja sitten kun katsotaan, että onko näissä varaa korjauksiin, niin tehdään ne korjaukset. Myös eläkeläisen eurolla on ostovoimaa. Totta kai hyvänä. Eli ja eläkeläiset on kunnia kansalaisia. He ovat rakentaneet tämän Suomen. Jos ajatellaan, että tämä maa nousi sodan jälkeen köyhästä, täälläkin on ollut teollisuutta ja muuta. Valtio investoi silloin teihin, rautateihin, tietoliikenneyhteyksiin, energiayhtiöihin. Ja nyt niitä meidän yhteisen työn tuloksia myydään ulkomaille. Seuraava on varmaan pohjavedet, jota käydään kauppaamaan. Olkaa tarkkana, kun Salossa teette valintoja paikallisissa asioissa. Älkää myykö kansallisomaisuutta pois. Pitäkää kiinni siitä, mikä on yhteistä, koska ei saa asettaa perusterveydenhuoltoa, vesihuoltoa, tällaisia tärkeitä asioita raha-alttarin alle, koska heikommat häviävät siinä aina. Hyvät ystävät, vaaleihin on vielä vajaa pari kuukautta. Ja nyt tulee Suomessa kovimmat vaalit, mitä on ollut 10 vuosia. Ja se johtuu siitä, että politiikan mannerlaatat liikkuvat. Ei nämä vanhat puolueet sitä aio seurata ihan tosta vaan, että kuinka perussuomalaista Soini pyyhkäisee pöydän. Vastaisku on alkanut. Nyt tulee rahtikelkasta lähtien kaikki vastaan, kun rupeaa tulee kritiikkiä. Se on ihan oikein. Me olemme kritiikkiin valmiita. Meillä on hyvä ehdokasasettelu kautta maan. Minä uskon, että tässä piirissä meillä on mahdollisuus 2, jopa 3 paikkaan. Meillä on täysi lista, meillä on Salosta ehdokkaita, tästä ympäristökunnista ehdokkaita. Vetoan sinuun, suomalainen ihminen. Käytä tämä historiallinen tilaisuus hyväksesi. Äänestä perussuomalaiset vaalivoittoon. Paljon kiitoksia. Sitten voi tulla tähän kyseleen lähemmäs.